tässä kohtaa just olet niinku rentoutettua, kättä annettua, vähän venytettyä sen sitä vika-askelta. Noin. Tuli taas hyvin siellä välissä takas. Oikein hyvä tie oli sinivalkoisen jälkeen. Sujuvasti jatko suoraan. Notti, että sä käännät. Emma pois! Emma! En mä oo viisas. Toi oli aina X-punaa päällä. Se ei ainakaan Mikä meni? Toi vilju. hyvä kotkuu. Hei, mun jaloissa on kakkaa. Hyvä. Hei, mun hengissä on vieläkin kakkaa. Hyvä. Aina satut okserina. Chicos bonitos.